Tässä on tämänvuotisen Finlandia-trofin yksi nimekkäimmistä vieraista, yhdysvaltalainen Mirai Nagasu, Vancouverin olympiakisojen 4. Tuo kausi oli hänen uransa toistaiseksi paras. Nagasu sijoittui silloin maailmanmestaruuskilpailuissa myös 7. Hän lähtee naisten vapaa-ohjelmaan 3. sijalta. Jo luistelleista kisaa johtaa tällä hetkellä Ukrainan Natalia Popova pistein 153-39 ja hän kyllä haastaa Nagasun nyt tosissaan. Tyylikäs kaksoisaksel kolmoistulppi yhdistelmä, jota edelsi erinomainen kolmoislutsi. Hyvä alku Mirai Nagasulta. Hänellä on hyvä liuku, erinomainen vauhti ja sitten kolmoisflippi. Ja sitten 3 piruetista. Ensimmäinen hyppypiruetti, jossa kauniit muunnokset, variaatiot asennoissa. Niissä Mirai Nagasu on erittäin hyvä. Toinen kolmoisflippi jää nyt matalaksi, vaikka tuo vauhti kattoi koko kentän ja hän sai hyvän liuun siihen, mutta rotaatioasento jäi avonaiseksi. Ja linjeraus, kaksoiskolmoset ja kolmoisritti, jonka hän yhdistää tulppiin. Ja kaksoisaksel, näin. Ja toinen kolmoisriitti lähtee niin ikään näiltä tutuilta taakse ulos kaksoiskolmosilta. On hienoa nähdä, miten Nagasun pirueteissa, vaikka asennot vaihtuvat pyörinnän aikana, niin tuo keskiöity pyörimislinja säilyy koko ajan. Ja ei tarvitse paljon alleviivata, kun jo näkee, kuinka mahtavan syvä taakse taivutus hänellä tuossa taivutuspiruetissaan on. Ja sitten tuo Vilman piruetti eri variaatioin vielä on aivan piste iin päälle tässä erinomaisessa ohjelmassa. Loistava luistelu Mirai Nagasulta, joka eilen jätti itsestään hieman valjun kuvan. Tuntui, että jarru oli päällä läpi lyhytohjelman. Tänään jalka oli kyllä kaasulla ja tulos sen mukainen. Hieno luistelu ja mielenkiintoista on nähdä, minkälaiset pisteet hän tästä kerää. Hänen ennätyksensä on niinkin hurja kuin 190,15.
saattaa olla, että siihen ei aivan ei tänään varmasti ylletä, mutta tässä oli hyvää. Muun muassa tuo kaksoisaksel kolmoistulppiyhdistelmä ja sitten se ensimmäinen flippi, laadukkaat piruetit ja hyvin hyvä vauhtinen meno, jossa liuku pääsi oikeuksiinsa ja hänen esteettiset kauniit asentonsa niissä. Kilpailua johtava Popova on kyllä tehnyt hieman vaikeamman sisällön, se täytyy muistaa, mutta uskoisin, että Nagasu taas pärjää osa-alueessa. Ukrainan Popova johtaa pistein 105-339, mutta eipä johda enää. Nagasu kerää kokoaa kansainvälisen tason pisteet 163,09 ja siirtyy kilpailun kärkeen.